Moikka! Tervetuloa tekemään nopea ja helppo koko kehon lihaskuntatreeni. Tähän treeniin tarvit vain oman kehon, joten se on helppo tehdä esimerkiksi kotona. Ensimmäisenä liikkeenä meillä on kyykyt. Kyykyissä tärkeää on ottaa hartianlevyinen asento, jalat siten, että jalkaterät osoittaa hieman ulospäin. Sitten lähdetään viemään lantiota rauhassa alaspäin ja polvet ja varpaat tulisi olla samassa linjassa. Toinen variaatio tästä on tuolin kanssa, mikä on vähän helpotettu. Ennen kuin lähdetään tekemään liikkeitä, on tärkeää kuunnella omaa kehoa ja tehdä oman liikkuvuuden mukaan. Seuraavaksi lähdetään tekemään kyykkyä 10 sekunnin ajan. Toisena liikkeenä meillä on punnerrukset. Punnerruksessa on tärkeää ottaa hieman hartioita leveämpi ote ja pitää keskivartalon lihakset tiukkina. Seuraavaksi näytän 3 eri variaatiota. Siinä oli ensimmäinen ja toisena vähän kevynnetty, polvet maassa. Kolmas ja kevyin variaatio on seinää vasten punnerrus. Valitse itsellesi sopiva variaatio ja lähdetään tekemään. Seuraavaksi tehdään punnerruksia 10 sekunnin ajan. Kolmantena liikkeenä treenataan vatsalihaksia. Seuraavaksi näytän 2 eri variaatiota. Molemmissa liikkeissä tuodaan polvet koukkuun ja laitetaan jalat tiukasti kohti maata. Ensimmäiseksi tehdään istumaan nousu, laitetaan kädet niskan taakse ja kun tullaan ylös, niin kyynärpäät koskettaa polvia. Toisena variaationa on vatsarutistukset. Valitse näistä 2 itsellesi sopiva variaatio ja lähdetään tekemään 10 sekunnin ajan. Ja viimeisenä liikkeenä meillä on selkälihasliike. Selkälihasliikkeessä mennään mahalteen makaamaan, nostetaan käsiä ja jalkoja hallitusti ylös ja alas. Seuraavaksi näytän muutaman esimerkin. Tehdään myös tätä liikettä 10 sekunnin ajan. Se oli siinä. Kiitos, että olit mukana. Näitä liikkeitä voit tehdä oman tason ja jaksamisen mukaan. Mukavia treenejä!